Mun kanavalle pystyy liittyä jäseneksi, näppäin on tuossa tilaa-näpin vieressä. Ja mitä tää tarkoittaa on lyhyesti esimerkiksi ekstra videoita tai pääset pelaamaan mun kanssa aina kuukausittain. Mun mielestä kuulostaa ihan mahtavaa, että tosta tilausnäpin vieressä pystyy liittyä. Mulla on 4 delfiiniä mukana joulun kunniaksi.
Possu! Hyvät joulut! No niin, iso laiva! Iso ankkuri! Wow! Delfiini, wow, chivo! Oho! Mikähän syvänne toi jo? Onko siellä jotain örkkejä? Eikö siellä ole semmosia merihirviöitä niinku siinä yhdessä tyhmässä Minecraftissa? Tuo surkea tyhmä Minecraft! Wouchi! Wouchi smouchi! Iso paatti! Vois muuttaa tänne! Tähän olisi paljon hienompi paikka kuin se mun oman paatti. Tää ei ole merirosvojen paatti. Tää ei täällä mitään merirosvoja, kun mä tapoin ne kaikki. Tää on ihan mädäntynyt tänne. Moikka. Joulun kunniaks! No niin, ei täältäkään mitään sitten löydy. Eipä tietenkään olisi pitänyt arvata. Oho, täälläkin on syvänne. Swouchi swouchi. Swouchi swouchi. Joo. Eiköhän mennä kotia kohti vaan, tuolla se näkyykin. No vaan, Jappa ja Luke on ihan pelossa. Jappa ja Luke on varmaan ihan pelossaan, kun mä en ole löytänyt. Kato, nää delfinit vaan pomppii täällä. Moikka Luke ja Jappa, Nukkumaan! Kuka häiritsee mun hyviä joulu Minecraftia? Moikka Pipi! Ai Lauri, moikka! Mitä sä oikein teet täällä? No pelaa Minecraftkin, mä yritän löytää tää hyviä lahjoja Lukelle ja Jappalle. Oho, tiiäks että se on semmonen joulumaa? Mikä ihme joulumaa? Semmonen on tässä nykyään, siihen pitää tehdä semmonen ihme rituaali, että sä pääset sinne. Miten se tehdään? Siihen tarvii jotain joulun elementtejä mun muistakseni ja pitää kaataa puuta. En mä oikein muista enää, mutta jotain semmoista. Kyllä sinne pääsee helposti. Aha! Joo! Pitää kaataa puu! No sepä kertoo paljon! Kiitos henki tyhmä! Kiitos kakka! Kiitos moikka! Hyvää joulua! Huonoa joulua sulle senkin tyhmä! Pitää kaataa puu! No sepä hyvä vinkki! Miten mä idiotin toi Lauri? No tehdään sitten kirveitä ja mennään ahkaan puita sitten. Löytääkö joulutonttu sieltä puista vai mitä pitää löytää? Joulu on taas! Joulu on taas! Kattilat täynnä puuroa! Ei tullut mitään siitä puusta! Eikä mukaan tosta puusta! No! Opas! Eikä tosta! Lauri huijas! Se ihan varmaan huijas! Oho! Enderman! Tu tänne sieltä joulun kunniaksi! Joulun kunniaks! Joulun kunniaks! Joulun kunniaks! Se kuoli. Joulun kunniaks! Noni, seuraava puu. Ei yhtään mitään. Lehmä! Kerro mikä puu se on, kerro! Sinäkin lehmä siellä, kerro nyt heti tai mä tapaan sut. Mä tapoin sen ennen huppista. Onks tää se puu? Ei. Mitä mun pitäis niinku löytää? Tää kaataa puu. Jaa. Mua nyt vähän epäilyttää täältä, ei tää mikään. Mitä ihmettä? Tää kyllä nyt voi olla näin. Ei näistä puista mitään tapahdu. Ei täältä löydy mitään. Nyt pitää kyllä soittaa Laurille uudestaan. Haloo Lauri! Haloo! Niin! Ja mikä ihmeen puu mun piti hakata? Mä oon hakannut näitä puita jo tosi paljon. Enkä mä löydy yhtään mitään täältä. Joulu!
joulukuu? Tarkoitatko tää joulukuusta vai? Ei pitää hakkaa joulukuusi. No miksi et sä sanonut heti, että pitää hakkaa joulukuusi, kun mä hakkasin ihan tyhmänä näitä puita? Sun takia tuhlasin mun elämää. Sun takia, vaikka... Tyhmä Lauri. Ei vaan, on se Lauri ihan kiva. Miksi mä hakkaan tätä puuta ja mun tarvii enää hakkaa tätä? Kana sun vika. Niin. On se Lauri oikeesti kiva, mutta mä sanon sille, että se on tyhmä, että se... Että sille tulee paha mieli. Aina kun mulla on paha mieli, niin pitää olla myös Laurilla paha mieli. Sit sori Ilu. Mistä mä löydän joulukuussa? Ei possu, kerro. Kerro possu! Mistä sä löydän joulukuusen? Kerro! Ei sä tienny. Täällä on joku uusi elukka, jääkarhu. Wow! Jääpossu. Moikka. Haluat sä olla mun kaveri? Mä annan sulle pihvi. Pihvi. Äkkiä. Haha, haluat sä olla mun kaveri? Mitä tommonen elukka syö? Mitä sä syöt? Se käy kimppuun! Mä yritin vaan syöttää sua kananmunalla. Nyt se käy mun kimppuun. Apua, mikä karhu! Ouch! Au! Ilkeä piskikarhu! Tosta saa ensinkin tyhmää elukka! Ei kun niin, sillä olisi varmaan pitänyt syöttää kalaa. No huppista hups. Enkö mä löydä toisenkin tommosen? Se kävi muhun käsiksi, niin mulla oli pakko pistää hantti. Rakapossua, mums. Mennään laivaan tankkuun. Onpa sumeata vettä. Tuu delfiini, mennään takas laivaan. Delfiini kamu. Syöksä fisua? Delfiini. Fisu. Mums. Se tykkää. Haluuksä lisää fisua? Haluuksä fisu? Ei se halu. Mistä ihmeestä et löytää joku joulukuusa? Nyt pitää olla hiljaa. En voi kertoa niille koirille, että mä et niille lahjaa. Ai moikka! En mä ollut tekemässä mitään. Ei pitää soittaa uudestaan Laurille. Selvä homma. Niin samalla jääpaikka. Okei. Huono joulu, moikka. Ottakaa vähän pihviä tosta joulumurkinaa. Vähän tosta fisua. Aha. Lauri sanoi, että semmonen on kuin joulupaikka. Tai kun semmonen siis jääpaikka. Eli johonkin tänne suuntaan varmaan jotain. Huop. Oh, kato pallumasi. Tuolla on tuo jääpaikka. Siellä on pakko olla semmonen joulukuusi. Ihan pakko, Lauri sano. Jos Lauri huijas, niin mä rikon Laurin joululahjat. Hyvää pihviä, mamam. No niin, jääpaikka lähestyy. Mikä siellä näkyy? Täällä on 100 vettä, ihan mälsää, mutta sä oot tyhmäkana. Onks se joulukuusi? Pakko soittaa Laurille taas. Mä löysin joulukuusen, moikka! Nyt löyty! Wauchi! Mitä? Missä sadekatos? Wauchi! Aha, nyt se tuli yhtäkkiä takas. Ja nyt se taas hävis. Semmosta. Tääkö mun pitää tuhota vai? Kato tuolla kauppiaskin. Onko sekin tulossa joulumaahan? Mitä? Tuota rakennelmaa tuolla jään alla. Mitä? Joku pimeä kolo.
Uskallanko me sinne? En mä tiedä, kannattaako sinne hyppää. Mun pitää mennä kysymään kyllä nyt neuvoa tuolta kauppialta. Hei kauppias! Hei kauppias! Hei! Tuuks sä pyhmällä aamaa turpa kiinni? Talutus köysi! Pystyks tän taluttaa, että ei pysty? No kun mä mietin, jos mä laitan ton sinne ensi edeltä, niin sitten selviä, että onks sinne hyvä idea hyppää. Kun ei näe yhtään mitään! Tyhmä musta kolo! Pakko soittaa Laurille, tulee käymään! Haloo Lauri! Voit sä tulla käymään, kun mä löysin tän joulukuussa talokymmen musta kolo? Mä en tiedä, katsiks sinne hyppää, niin... Sä voisit olla Minecraft-eksperttinä kattoo tätä. No niin, nähdään kohta. Moikka. Joo, tuu sisään, Lauri. Oo, moikka. Tämmönen musta kolo. Sitten kun sinne heittää jotain, niin se vaan menee sinne. Oo, joo. Mie vaan sinne. Sinne pitää mennä. Antaa palaa vaan. Noniin. Eiku sä meet, niin sit se on sun vika. Mene itse vaan, ei mene tuskalla. Mene sitten. Mene sä! Se on sitten sun vika. Joo.